laittaa videolle. Niin. Se ihan mukavasti nyt oli tässä. No kuule, onko jo kanavat kaivettu kodittua? Minulla vasta. No minä menen katsomaan. Tuli sen insinööri merkkasi, kun mä olin siellä hakemassa kuormaa. Joo. Se tuli sinun merkkaa. Kyllä. No polvilla jäljellä. No ajaako ne vielä tästä ohi? Mitä voi olla? 5-9. 5-5 on tuo tallissa. Joo. Sekin ihan on. Mä se on vielä pysynyt tallissa. Se on vissiin teillä ollut koko ajan. Joo. Aivan poikasesta. En tuo kyllä kasvanut vielä.